koira kalastaa. Onko sinne kuhnu tulossa? On. Kuhnuhan sieltä tuli. Ja furi joo. Se on alamittainen, piästä tämän pois. Eikä mulla on furia tuossa. Tuollainen ahvenkuosi. Ankkuroijempas tähän veneen. Tässä on 7 metriä vettä. Mä jään tähän heittelemään. Kaikuluottamassa nyt enää mitään, mutta minä en nyt aina kaikuluottamankaan luota, että sitä kannattaa heitellä, vaikka sillä ei näkyisikään mitään. Loppuunsa näyttää niin pienen alue, että se kalaa voi olla missä vaan. Missä vaan lymyitä, että tää on vaikka vierestä ajio ja kalaa saattaakin olla kaikukielä ulkopuolella. Se 7.4 näyttää, että vettä on tässä. Onhan tuossa vettä alla jonkun. Siellä oli kuhnu. Kuhnu oli siellä kytiksessä. Ei oo tässäkään kohini. Mitä jättikuhia vielä. Sieltä. Nyt on parempi. Nyt on hyvä tärppi. Nyt on hyvä tärppi. No ota, että näköjään tärppäsi niin hyvin, niin eipä tuohon haavia tarvitse. Kahtokki. On kyllä hyvän kokoinen. Ihan hyvän kokoinen kuva. Ja on syvälle vetässä. Tästä otetaan kyllä ruokakala. Suohan tuo furiotulta suusta, onpa syvällä. Tällä oli ainakin nälääkin.
kaveri, kaveri, kaveri vaan. Siellä on kaveri. Siellä on kaveri, kaveri vaan. Siellä on kaveri, kaveri vaan. Kovaa, kovaa, komia kuka. Sieltä on kaveri tostumus. Nyt minä teen semmoisen homman, että onpa äkään. Mitkos sinä äkääses? Semmoisen homman, että nyt kun koeti kaikkea eri värejä, niin muihin se kävi vain tärppimässä korkeinta noihin furioihin ja tämä edelleen tämä sama väri toimii. Siinä saattaa tämmönen pikku taako olla aina kun se ottaa, mutta kyllä se tämä koko päivä on toiminut tämä yksi ja sama väri. Siinä kannattaa sitten pysyä, jos muita voi koettaa välistä, jos ei syö, mutta sitten palata siihen, minkä se on aikaisemmin ottanut, jos ei muuta. Jäätä on tulossa lisää. Seuraava kaveri on tulossa venneeseen. Hyvää päivää, herra kuha. Mitenkäs matka sujui? Veden alta. Furio vaan. Ruppelemaan aika kulunut tämä furio, kun on ne kuhilloset kuule hakanut tätä. Muistakkepa se, että vaikka kaikun luottaa ei näytä kaloja, niin aina kannattaa heitellä. Niin kuin mullakin, niin ei niitä hirveä tässä venneen alla näe yhtään mitään. Aina kannattaa koettaa. Kahtokkepa. Ai. Olipa hyvän kokoinen ahve. Tuossa on semmoista kunnon ahventa. Ja kato tempas. 9 senttisen speedon otti suuhun. Minäpä lopetan, kun minä olen tässä kalassa, niin mulla on kalaa kiinni. Hei. Sieltä tuossa nappas, minä muutin tuossa paikkoon. Ootpa vetässyt tuossa kaveri syvään. Paikko, mutta ne pitää lyödä ankkuriin tähän. Tästä tärppäs, niin tuli kala, niin lyödään tähän ankkuriin. Tuolla otetaan tuonne ja... vkstore.fi